No, mä olen Kalle Hölttää Mäntyharjulta. Mä oon Mäntyharjun kunnalla nuoriso-ohjaajana ja pääasiassa mä tätä tilatyötä teen. Ja koetan keksiä nyt sille korvaavia juttuja. Että esimerkiksi toi somen hyödyntäminen ja muuta, niin kun se on ollut silleen vähän, että sä oot tehnyt sitä siinä tilatyön sivussa, että sulla on niitä nuoria siinä ja laitat siinä sivussa pistää jonkun ilmoituksen, että hei, meillä on perjantaina jotakin pizzan leipomista tai mitään ikinä. Niin nyt sitten ehkä kun on päässyt vähän syvemmälle siinä, niin löytää sitten niitä sellaisia juttuja, että okei, no tällä mä saan niin kuin noista nuorista jotain enemmän irti. Mä oon nyt niin kuin just Instagramissa esimerkiksi tehty sellaisia kyselyitä ja muita, missä sitten nuoret voi sinne naputtaa omia vastauksia, niin sitten siitä saa niin kuin keskustelua auki. Ja sitten meillä on niin kuin nuorisotilan Discord-palvelin, missä on sitten, no siellä on kaikki nuorisopalveluiden työntekijät. On, mutta mä oon niinku pääasiassa, joka siellä päivystää. Että meillä on nyt lähdetty niinku semmoisella mallilla, että aamupäivällä ollaan muutama tunti vähän kysellään kuulumisia, että jos tarvii koulujutuissa jeesiä, niin voidaan niistä jeesailla. Ja sitten illemmalla ollaan päivystellään niinku siinä alkuillasta, ja sitten mä nyt oon melkein ollut kaikki illat tällä koneella tässä vähän niin kuin puoliksi päivystämässä, että olen kysellyt, että miten menee. Koettanut vähän hakea sitä, että mihinkä aikaa mahdollisesti ne nuoret vois olla niin kuin semmoisessa otollisessa tilassa, että tulee niin kuin juttua irtoa. Ja sitäkin kyselin tuossa just Instagramin kautta, että onko niin kuin toiveita, että minkälaisia aikoja vaikka ja milloin niin kuin kaipaisi semmoista juttuseuraa ja muuta, niin niistä tuli vähän palautettu, että illalla olisi kiva, että olisi niin kuin tavoitettavissa joku muuta. Ja se nyt on varmastikin semmoinen tilanne tai juttu, mikä elää tästä, että sitä muokataan sen mukaan, mutta katsotaan, miten tämä muotoutuu. Mutta mä koen sen ihan niin kuin semmoisen positiivisena palautteena se, että siellä on niin kuin just tämmöisiä nuoria, kenen kanssa ehkä ei ole ollut niin semmoisessa tiiviissä kontaktissa, niin niiden kanssa on tullut nyt sitten niinku oltua yhteyksissä tästä ja on sieltä saanut, että hei, tehkää tämmöinen, olisi kivaa ja näin, niin mä uskon, että se on niinku semmoinen viesti, että ehkä he kokee tulleensa nyt niinku nähdyksi siinä mielessä, että nämä on semmoisia alustoja ja palveluita, mitä ne on niin kuin käyttänyt aktiivisesti nyt, kun me ollaan siellä näkyvämmin, niin he kokee sen ehkä silleen positiivisena. Miten toi työpaja ja etsivä ja sitten tämä teidän nuorisotila, niin ootte sitten kaikki omilla palvelimilla siellä Discordissa? No ei, mä oon työpajalla on oma palvelin ja siellä on sitten paikalla etsivä välillä ja sitten tää työpajan yksilövalmentaja siellä sitten kyselee kuulumisia ja käyvät läpi juttuja ja just sillä niinku päätettiin ottaa toi Discord heillekin käyttöön, että jos on niinku vaikka tarvetta näyttää, että miten täytetään jotakin hakemuksia tai muuta, niin se onnistuu sitten sitä kautta tosi simppelisti. Että pystyy vaikka ruudun jakamaan sieltä. Ja siellä päivystetään vähän niin kuin, mä oon ehkä enemmän niin kuin ylläpitämässä ja auttamassa niin kuin teknisessä puolessa siellä, mutta sitten etsivä ja yksilövalmentaja on siellä. Onko mielessä jotain, mitä en ole tajunnut kysyä, mitä haluaisit tuoda esiin? Et silloin kun tämä juttu alkoi ja sitten meillä oli ollut semmoinen niin kuin Etelä-Savon nuoriso-ohjaajien WhatsApp-ryhmä, mistä on viestitelty ja ollaan tavattu muutaman kerran. Ja niin kuin sellaista yleistä vertaistukea siellä ja hyviä käytänteitä. Niin sitten se, että
mä tein Discord-palvelimen meille, niin sitten se lähti niinku siitä saman tien semmonen ihme muta vyörytyyppinen ilmiö, että alkoi tapahtua, että nyt on tulossa Etelä-Savon omaa Discord-palvelinta nuorille ja kaikkea, ja sitten on niinku joka päivä tästä höpötelty Discordista ja vaihtu vinkkejä, että hei, mä tein tämmösen haasteen nuorille ja meillä on tämmönen toiminta nyt mietinnistä ja kaikkea, niin se on ollut hieno juttu, että kukaan ei ole mun mielestä suhtautunut silleen, että en mä nyt ihan noille näitä meidän hyviä käytänteitä, että tämä on meidän juttu, vaan kaikki on tosi hienosti niin kuin boostannut yhdessä sitä tekemistä ja toimintaa. Ja silleen mielissään siinä, että on niin kuin ite päässyt sitten mukaan siihen. Siitä mä oon erityisen iloinen, että tämä on niin kuin tämmöinen yhdessä tekemisen meininki.